Täällä on kiva ilta. Aurinko on laskenut ja pimeys peittää synkeys kohtaa ihmiset. Täällä on mukava syödä kotoa tulleita eväitä, kun ei tuo niin sanotun lomakeskuksen kokki lähtenyt omille teille ja jätti meidän porukatkin nälkään, jotenka sielläpähän kynsiänsä syövät sitten vaikka jotakin muuta tekevät, mutta mä tulin tänne mökkiin. Tää on niitä mahdottoman iso mökki. Täällä on seinät näin lähellä ja muurikin on seinässä, mutta ei ole kuule tulisijaa. Tuommoinen tulisija on tuolla nurkassa ja tuo sanottiin, että se lämmittää tämän kopin. Tää niin paha on kuin miltä näyttää. Seinät on noin lähellä. Mutta niin kuin sanottu, Kyöstikallion viikset pannaan sivuun tuolla tavalla, noita on niin kuin muutkin herrat. Ja täällä sitä viihtyillään sitten. Ja lukuhommia saa tehdä, koska tuolla katossa oleva johto ilmoittaa, että siihen tulee 3 lukuvalo, mutta se ei nyt ole vielä kerennyt tulemaan, joten ollaan semmoisen kattovalon ansiosta sitten, niin siinä on vessan valo näkyy olevan. Mutta vessaa ei tässä huoneessa ole. Tämä on 2 metriä kertaa 3 metriä. Se on 6 metriä on lattiapintaa ja siitä suurimman osan vietää sänky, josta nyt iso perritkottaa vähän vähemmissä vaatteissa, että ei tule yllä hiki sitten niin paljon, kun on vähän vähemmän vaatteita. Mutta voisi sanoa sillä tavalla, että mökistä 7 metrin päässä on laivaväylä. Toivottavasti siitä nyt menee yölle joku öljylaiva. Ja metään sumuturvasta kuule niin, että ikkunat kolisee. Joo, tää on tämmönen tää on oikein hiljaisuuden retriitti. Ei häyrinen selosta eikä reporadiosta kuulu mitään. Oli nimittäin, mä jätin radionkin poikki, kun mä luulen, että täällä saataisiin ehkä olla talon puolesta, mutta tää on oikein viimeisen päälle hiljaisuuden talo. Joo, mutta hyvin ja hauskaa. Ja tuossa on muutaman kilometrin päässä semmoinen lennonvalvontakeskus. Voitaisiin sanoa, että tästä kulkee Itämerta leikkaa just tätä Saaristomeren kohdalta, niin Jäämeri Saaristomeren kohtaan, niin siinä on valvontapiste. Ja kysyy, että onko teillä lotterit päällä, kun tähti nokkasia lentokoneita menee ohi. Mutta tämä oli tämmöinen iltatarina. Tämä taidetaan pistää YouTubeen oikein, eli saatte sitten kun oikein repiä housujanne, kun tää on sinne. Mä oon harvinainen vieras siellä YouTubessa, mutta kertahan se on ensimmäinenkin. Joo. Tukka sekaisin ja elämä edessä. Vai olisi niin, että tukka takana ja elämä edessä. Ei mitäänkin. Kiitos ja anteeksi. Tämä oli tästä tähän.